Näin lähti Olivier Tanske matkaan kylmillä renkailla suoraan varikolta. Yleensä aina kun lähdetään kylmillä renkailla, oltava aika tarkkana, että auto pysyy käsissä. Ja tässä juuri tyypillinen pieni lipsahdus. Ja näin in-car-kameran välityksellä nähdään, kuinka auto kolahtaa ja rysähtää kaiteeseen. Ja nyt alkaa jo savun muodostus olla sitä luokkaa, että on syytä olla huolissaan. Ravistaminenkin on enemmän kuin Kimi Räikkösen Formula 1. Ja savua tulee jo niin paljon, että nyt kannattaa auto ohjata tien reunaan. Katsotaan vielä takakameran kuvasta tämä sama juttu. Näin spinnaus, perä edellä kaiteeseen. Siinä spoilerikin saa siipeensä. Olivier Tancelle yrittää kyllä jatkaa matkaa, mutta kyllä hän sitten huomaa, että nyt alkaa olla jo hätä kädessä. Savua tulee sen verran joka puolelta, ja kun autossa on kaksi in-car-kameraa, niin meille tarjotaan loistavat näkymät siitä, mitä oikein tapahtuu. Ja kun katsomme, niin kyllä auto palaa aivan hurjasti, kuljettaja nopeasti ulos sieltä. Autossahan on sammutin järjestelmä, minkä hän varmasti on laukassut, mutta se ei tunnu auttava, ja hän on jo hädissä, että kallis Porsche on palamassa. Ihme, että hän lähtee ylittämään rataa tuossa, palaa takaisin, lähtee vielä kerran. Siinä oli tosi harkitsematonta, mutta onneksi keltaiset liput on tuolla kaarteen takana heilumassa, että kuljettajat tulevat jo hiljaa tähän paikkaan. Ja näin saadaan paloautokin sinne paikalle. Aika hurjan tuntuinen tilanne, eikä tästä kovin halvalla varmasti selvitä. Polttoainetta on sen verran mukana, hän lähti suoraan varikolta tankkauksen jälkeen. Ja kyllä nämä in-car-kameran kuvat kertovat, että tuli on aika lailla valloillaan. No, joka tapauksessa, tässä menee muuten Markus Palttalan autokunta, tuo keltainen konepelti oleva Porsche.